That's me. 3, 2, 1. Noniin. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään. God damn it! 3, 2, 1. Oota! Valinta. Eli 3, 2, 1. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään aikaan. Mitä? Tässä on 2, 1, Moi, ei olla... Voi vitun. Sitko puolen tunnin päästä silleen Otto 124. No niin, vielä 3, 2, vittu nyt saa. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään aikaan. Opiskelet jossain vai mitä teet? No mä oon vittu. 5, 1, 2, 3, se rinta suusta pois. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään aikaan. Opiskeleks jossain vai mitä teet? Mä opiskelen media-assistentiksi ensimmäistä vuotta. Entäs sinä? Olen nykyään sairaalassa töissä. Mitäs siellä media-alalla tehdään? No täällä on voi vittu Poikke! Mä haluun nähdä ton. Hei. Otto, 6, 3, 2, 1. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään aikaan. Opiskeleks jossain vai mitä teet? No mä olen opiskelemassa media-assistentiksi. Poikke! Jos laittaisit äänet pois, niin olisi ihan hyvä. Otto, 7, 3, 2, 1. Moi, mites sulla on mennyt? Ei olla nähty pitkään aikaan. Opiskeleks jossain vai mitä teet? Mä olen opiskelemassa media-assistentiksi ensimmäistä vuotta. Entäs sinä? Olen nykyään lääkärissä töissä. Mitäs? Media-alalla. Vittu se on vaikea, se on media. Olen media. Otto, 9. Läinen virumaa. Nyt purkki. Juu. Kyllä. Allahu Akbar. Joku voi olla puhumaan. Pitkästä aikaa. Milloin me viimeksi tavattiin? Joku 3 viikkoa sit. Ai niin miltä tuntui? Mulla on iso kyrpä. Aja pois täältä. Mikä on alku? Se on tää käy sinun poltan litlin tupakkaa. Onks se päällä? Kuvaaks se? Ois se jotain sanomalehtiä, vittu mulla oikeesti pukkoa. Moi, mitä sun menee nykyään? Jaa, no täällä on opiskellut media-assistentiksi vuoden. Moi. Mitäs sulla nykyään menee? Mikäs tässä? Siinä. Poltatte siis kannabis. Ja mä oon kannabis. Meni ihan hyvin se alku. Ei vittu, tää on Se alku meni hyvin. Ei kuulosti niinku luonnollista siellä. Mulla on kannabissyöpä. Mitä te teette median puolella? No se on semmos niinku valokuvausta ja filmikinografiaa ja semmoista musiikkia. Kuulostaa ihan siistiltä. Joo.